Suur-Israel, nyt Herra oli sanonut Aabramille, mene pois maastasi ja sukulaisistasi ja isäsi kodista siihen maahan, jonka minä sinulle näytän. Ja minä teen sinusta suuren kansan ja siunaan sinua ja teen nimesi suureksi, ja sinä olet oleva siunaus. Ja minä siunaan niitä, jotka sinua siunaavat, ja kiroon sen, joka sinua kiroaa. Ja sinussa tulevat siuntuiksi kaikki maan sukukunnat. Mooseksen kirja 12:1-3. Siunattu olkoon kansa, jonka Jumala on Herra, ja kansa, jonka hän on valinnut perintöönsä. Psalmi 33:12. Päivänä Herra teki liiton Aabramin kanssa sanoen, sinun jälkeläisillesi minä olen antanut tämän maan Egyptin virrasta suureen Eufratvirtaan asti, keeniläiset, kenisiläiset, kadmuunilaiset ja heettiläiset, perissiläiset, refaimit, amorilaiset, kanaanilaiset, gögasilaiset ja jebyysilaiset. Mooseksen kirja 15:18-21. Ja minä annan sinulle ja sinun jälkeläisillesi sen maan, jossa olet muukalainen, koko Kanaanin maan ikuiseksi omaisuudeksi, ja minä olen heidän Jumalansa. Mooseksen kirja 17:8. Ja Jumala puhui Moosekselle ja sanoi hänelle, minä olen Herra. Ja minä ilmestyin Abrahamille, Iisakille ja Jaakobille kaikkivaltiaan Jumalan nimellä, mutta minun nimelläni Jehova en ollut heille tuttu. Ja minä olen myös tehnyt liittoni heidän kanssaan, että annan heille Kanaanin maan, heidän pyhinvaellusmaansa, jossa he olivat muukalaisia. Mooseksen kirja 6:2-4. Minä olen Herra, sinun Jumalasi, joka johdatin sinut pois Egyptin maasta, antaakseni sinulle Kanaanin maan ja olla sinun Jumalasi. Mooseksen kirja 25:38. Ja lähde matkallesi ja mene amorilaisten vuorelle ja kaikkiin sen lähellä oleviin paikkoihin, tasangolla, kukkuloilla ja laaksossa ja etelässä ja meren rannalla kanaanilaisten maahan ja Libanoniin, suureen virtaan, Eufratvirtaan asti. Katso, minä annan maan sinun eteesi. Mene sisään ja ota omaksesi se maa, jonka Herra on vannonut isillesi, Abrahamille, Iisakille ja Jaakobille, antaakseen heille ja heidän siimenellensä heidän jälkeensä. Mooseksen kirja 1:7-8. Sillä jos ahkerasti pidätte kaikki nämä käskyt, jotka minä annan teille, niin tehkää ne, rakastakaa Herraa, teidän Jumalaanne, vaeltat kaikilla hänen teitänsä ja pysytte hänessä. Silloin Herra karkottaa kaikki nämä kansat teidän edestänne, ja te saatte omistaa suurempia kansoja ja väkevämpiä kuin te itsenne. Jokainen paikka, jossa jalkapohjasi tallaa, on sinun. Erämaasta ja Libanonista, joesta, Eufratvirrasta aina äärimmäiseen mereen asti. Kukaan ei voi seisoa sinun edessäsi, sillä Herra, sinun Jumalasi, panee teitä pelon ja kauhun kaikkeen siihen maahan, jota te astutte, niin kuin hän on teille sanonut. Mooseksen kirja 11:22-25. Tälle Aberimin vuorelle, Nebon vuorelle, joka on Moabin maassa, joka on vastapäätä Jerikoa, ja katso, Kanaanin maa, jonka minä annan Israelin lapsille omaisuudeksi. 5. Muus 32:49. Mutta Mooseksen, Herran palvelijan, kuoleman jälkeen tapahtui, että Herra puhui Joosualle, Nunin pojalle, Mooseksen palvelijalle, sanoen, Mooses, minun palvelijani, on kuollut. Nouse siis nyt ja mene tämän Jordanin yli, sinä ja koko tämä kansa siihen maahan, jonka minä annan heille, Israelin lapsille. Jokaisen paikan, johon sinun jalkasi tallaa, olen antanut sinulle. Niin kuin sanoin Moosekselle, erämaasta ja tästä Libanonista aina suureen virtaan, Eufratvirtaan asti, koko heettiläisten maa ja suureen mereen asti auringonlaskuun asti on teidän rantanne.
Ei kukaan voi seisoa sinun edessäsi koko elämäsi päivinä, niin kuin minä olin Mooseksen kanssa, niin minä olen sinun kanssasi, en petä sinua enkä hylkää sinua. Ole luja ja rohkea, sillä sinä jaat tälle kansalle perintöosaksi sen maan, jonka minä vannoin heidän isillensä antaakseni heille. Joosua 1:1-6. Nämä ovat maat, jotka Israelin lapset perivät Kanaanin maassa, jotka pappi Eleasar ja Joosua, Nunin poika, ja israelilaisten sukukuntien päämiehet jakoivat heille perinnöksi. Joosua 14:1. David löi myös Hadadesserin, Rehobin pojan, Soban kuninkaan, hänen mennessään takaisin rajaansa Eufratjoelle. 2 Samuelin kirja 8:3 siitä liitosta, jonka hän teki Abrahamin kanssa. Ja hänen Iisakille antamastaan valasta ja on vahvistanut sen Jaakobille laiksi ja Israelille ikuiseksi liitoksi, sanoen, sinulle minä annan Kanaanin maan, sinun perintöosaksesi. Kun te olit vain harvat, jopa harvat ja vieraita siinä. 1. Aikakirja 16:16-19. Ja David löi Hadeeserin, Soban kuninkaan, Hamatiin asti. Kun tämä meni vahvistamaan valtakuntaansa Eufratvirran rannalla. 1. Aikakirja 18:3. Liiton hän teki Abrahamin kanssa ja hänen valansa Iisakille ja vahvisti sen Jaakobille laiksi ja Israelille ikuiseksi liitoksi, sanoen, sinulle minä annan Kanaanin maan, sinun perintöösi. Kyllä, hyvin harvat ja vieraita siinä. Psalmi 105:9-12, jotka voittivat suuria kansoja ja tappoivat mahtavia kuninkaita, Siihon, amorilaisten kuningas, ja Og, Baasanin kuningas. Ja kaikki Kanaanin valtakunnat, ja antoivat heidän maansa perinnöksi, perintöosaksi kansallensa Israelille. Sinun nimesi, Herra, pysyy iankaikkisesti, ja sinun muistoesi, Herra, sukupolvesta sukupolveen. Psalmi 135:10-13. Ja se oli 15. Abramin asumisvuotena Kanaanin maassa, joka on Abramin elämän 70. vuosi, ja Herra ilmestyi Abramille sinä vuonna. Ja hän sanoi hänelle, minä olen Herra, joka toin sinut ulos. Ur-Kasdim antaa sinulle tämän maan perintöosaksi. Kävele siis nyt minun edelläni ja ole täydellinen ja pidä minun käskyni. Sillä sinulle ja sinun siimenellesi minä annan tämän maan perinnöksi Mitsraim-virrasta suureen Eufratvirtaan asti. Jaasep 13:17-18. Saul nousi ja palasi Jaakobin tykkö ja teki kaiken, mitä Nebajot, Ismailin poika, oli käskenyt. Ja Esau otti kaikki Iisakilta jääneet rikkaudet, sielut, eläimet, karja ja omaisuus ja kaikki omaisuus. Hän ei antanut mitään veljelleen Jaakobille. Ja Jaakob valloitti koko Kanaanin maan Egyptin purosta Eufratjokeen ja otti sen ikuiseksi omaisuudeksi ja lapsilleen ja jälkeläisilleen ikuisiksi ajoiksi. Ja nämä ovat sanat, jotka Jaakob kirjoitti kirjaan sanoen, Kanaanin maa ja kaikki heettiläisten, hivviiläisten, jebyysiläisten, amorilaisten, perissiläisten ja gergasilaisten kaupungit. Kaikki 7 kansaa Egyptistä Eufratjokeen. Jasha 47:24-27. Ja Mooseksen kuoleman jälkeen Herra sanoi Joosualle, Nunin pojalle, sanoen, nouse ja mene Jordanin yli siihen maahan, jonka minä olen antanut Israelin lapsille, ja anna Israelin lasten perimaa. Jokainen paikka, jossa jalkapohjasi astuu, kuuluu sinulle, Libanonin erämaasta aina suureen Peratjokeen asti. Olkoon sinun rajasi. Jaasep 88:1-3. Hän sanoi hänelle, minä olen Herra, joka toin sinut pois Kaldean Uurista, antaakseni sinulle kanaanilaisten maan omaksesi sen ikuisesti. Ja minä olen Jumala sinulle ja sinun jälkeläisillesi. Ja sinä päivänä Herra teki liiton Abramin kanssa sanoen,
sinun jälkeläisillesi minä annan tämän maan Egyptin virrasta suureen virtaan, Eufrat-virtaan, keniläisille, kenissiläisille, kadmuunilaisille, perissiläisille ja refailaiset, fakorilaiset, hivviiläiset, amorilaiset, kanaanilaiset, gögasilaiset ja jebyysilaiset. Juhlapäivät 14:7-18. Ja minä annan sinulle ja sinun jälkeläisillesi sen maan, jossa sinä olet ollut muukalainen, Kanaanin maan, jotta sinä saisit sen ikuisesti omaksesi ja minä olen heidän Jumalansa. Juhlapäivät 15:10. Minä sanoin isälleni Jaakobil, sinun kauttasi Herra ryöstää kanaanilaiset ja antaa heidän maansa sinulle ja sinun jälkeläisillesi. Levin testamentti 30. Ja näiden asioiden jälkeen teille nousee itse Herra, Jeesus Kristus, vanhurskauden valo, ja te palaatte maahanne. Sebulanin testamentti 2:32. Ja kun olette vähentyneet ja vähentyneet, te palaatte ja tunnustatte Herraa, teidän Jumalaanne, ja hän tuo sinut takaisin maahanne suuren armonsa mukaan. Naftaliin testamentti 1:30.